Terve. No niin. Pistänpä nyt kuitenkin tuon televisio tässä kohtaa kiinni. Ihan vaan siitä syystä, että kun... No, taas sen aika. Tällä kertaa. Kyllä. Eli jos et kerinyt lukemaan, niin katso videon nimi. Näissä on se, että toi tuoksu aina hieman pelottaa. Mielenkiintoista. Kyllä. Maku on just sitä, mitä nimi antaa ymmärtää. Ja toi on sanoin kuvailematon. Maistakaa itse. Ihan 5/5. Ei paremmasta väliä oikeastaan. En mä osaa sanoa tuohon oikeastaan yhtään mitään sen enempää. Eli maistakaa itse. Kiitos kun katsoit ja se on morjesta.